hirvee. Hampaton läski on maistamassa täällä sääriöisen rösölliä. Jahas, tämmöstä rehuhommaa. Siitä juotin hampas rösölliä auki. No, tämä on ilmeisesti munajuurta, joten kokeilapa sitä. Ei kyllä. Minun on suosikkia. Tämä kai on pork-kanaa. En ole oikein pork-kanan ystävä. Tässä kai kurkkua. Pahan makuista kurkkua. No, kokeillaanpa kaikkia kerralla. No ei oo kyllä häviä. Ei tälle voi antaa kuin 1/5. Joo, ei. Mutta että ruoka ei olisi liian terveellistä, niin jotenkin pieni jylmysti. Noin, hyvää loppuvuotta kaikille. Se on morjes.